No moi. Sain hyvän katsojakysymyksen. Kun mulla on tämmöinen puhelin, niin kuinka mä siirrän tämän puhelimen näytön sisällön television ruudulle? Mä oletan tällä videolla, että sulla on jo käytössä tämmöinen lisälaite nimeltä Google Chromecast, joka on siis asennettu televisioon. Ja laitan tuo ylös linkki siitä, että minkälainen laite tämä Chromecast on ja kuinka se asennetaan. Se maksaa noin 35 euroa. Ensimmäinen homma on löytää täältä puhelimesta niin sanottu Google Home-sovellus ja se käynnistetään. Ja kun mä käynnistän sen, niin se näyttää nyt tässä puhelimen ruudussa sitten mulle ne telkkarit, joissa toi Chromecast on asennettuna ja mulla täällä meillä sattuu olemaan kaksi. Joten mä valitsen tuosta tuon työhuonetelevision. Ja sen jälkeen se täällä pyytää sitten vielä, että striimaa näyttö tuolla alareunassa. Painoin sitä ja sitten se vielä varmistaa, että joo, tätä mä todella haluan tehdä. Ja kun painan siitä, niin nyt tämän jälkeen kaikki se, mitä mä tällä puhelimella teen, näkyy sitten siellä television ruudulla. Mä voin sitten samalla tavalla näyttää vaikka tämän puhelimen galleriasta valokuvia sillä television ruudulla. Menen sitten tuonne valokuvia katsomaan. Menen tuonne galleriaan. Noin. Ja valitsen täältä valokuvan. Ja se näkyy nyt sitten tuolla television näytöllä. Sitten mä voin vaihtaa täältä muita kuvia. Vaikkapa näin. Ja kaikki näkyy hienosti. Tässä sitten mä voin selata vaikka nettiä. Ihan nettiselaimen avulla. Ja huomaan myös, että sen puhelimen voi sitten aina kääntää myös niin kuin vaakaan, jolloin se kuva siellä televisiossa kääntyy myöskin vaakaan. Ja taas tietysti takaisin pystyy. No kuinka tämä sitten otetaan pois päältä? Se tapahtuu ihan samalla tavalla kuin mitä se laitettiin päälle. Eli täältä puhelimesta pitää ensin löytää se Google Home-sovellus. Ja nyt täällä alareunassa on semmoinen toiminto, jossa lukee, että lopeta peilaus. Painetaan siitä. Ja nyt se lopetti. Tämän jälkeen siellä televisiossa ei sitten enää näy se puhelimen sisältö. Kiitos kun katsoit tämän videon ja voit laittaa yläpeukkua, jos tykkäsit. Voit myös tilata mun kanavan painamalla tulla alhaalla olevaa tilausnappia, jos et ole sitä jo aikaisemmin tehnyt. Ja jos sulla on uusia videoideoita, niin niitä voit kirjoittaa tuonne alas kommenttikenttään. Nähdään taas ensi videolla. Moikka moi!